Hello ja tervetuloa mun ekaan My Day-videoon. Tänään onkin työpäivä tulossa ja oli oikein mukava sää tässä aamulla, että ei mitään ongelmaa aluksi, kunnes mun piti mennä veneellä, niin sitten totta kai alkoi sataa ihan täysillä. Ja tässä mä esittelenkin tätä mun ihanaa märkää venettä, tosi fiiliksissä tälleen. Ja täällä onkin työpäivä luvassa, tässä on ihanan näköinen lounas vielä ja eipä työpäivästä sen enempää, että nyt se onkin jo kotia kohti tässä sitten. Lopputulos. Tämän päivän sateesta on se, että joudun tyhjentämään ennen kuin mä lähdin töistä tätä venettä jo, mutta täällä on vieläkin vettä, niin nyt lähdetään vielä tokalle rundelle. Two 2,000 years later. Mä pääsin siis just töistä niin sanotusti ja oli kyllä harvinaisen rauhallinen päivä, että vaikka juhannusviikko pitäisi olla tälleen kiireisimmillään tuolla kaupassa, niin ei kyllä paljon asiakkaita ollut ja ihan sääennusteessa niin paljon sadetta totta kai, mutta ukkostakin luvailtiin, mutta ei se loppujen lopuksi ikinä tullutkaan, että hyvin meni sekin, mutta mun piti tänään myös haravoida, mutta nyt kyllä näyttää vahvasti siltä, että en haravoikaan, mutta imurointia olisi silti luvassa, niin ei tässä kyllä helpolla pääse. Joo, ei tässä kyllä mitään muuta erikoista olekaan. Noniin, nyt on syöty ja nyt mä oon ottanut ruokalevun ja koska mä nyt haravoida, niin nyt mennään imuroidaan. Mitä? Nyt mennään imuroimaan. En mä halua salamaa. Näin, nyt olisi loppuillan ohjelmana ihan vaan chillata. Nyt pitääkö sanoa, nyt väsyttää, nyt väsyttää. Joo, ei pitäisi mitään sen erikoisempaa. Tää on nyt tämmönen todella chilli eka vlogi, että alun perin tässä oli vaikka mitä mä ajattelin puhella, mutta nyt kun sade tuli, niin ei pystynyt. Mun mielestä tää on kuitenkin tämmönen kivan rehellinen, että kun on tämmöstä, niin ei siinä ole mitään sen erikoisempaa, pysyy sisätiloissa ja imuroi ja no töissä tuli ja käytyä ja näin, mutta eihän siinä sen enempää pystynyt sitten näyttääkään, että paitsi tämän herkullisen lounaan. Nyt olisi luvassa vähän chillailua ja ehkä jopa editoin tätä videoa vähän tässä, että se olisi sitten vaan ensi kertaan, että hei hei!